Tervetuloa tähän videoon ja kuuntelemaan vähän ajatuksia coachin matkassa. Ajattelin, että olisi tämmöinen pilottijakso ja tänä aiheena tosiaan yhteys kateissa. Tai sitten jos miettii, niin että se voisi myös toisella tavalla muotoilla. Kuten esimerkiksi, että yhteyden palauttaminen. Kun sä vietät aikaa itseksesi tai yhdessä perheen tai ystävien kanssa, niin sä et voi olla huomaamatta, miten tärkeä yhteys on. Me elämme maailmassa, missä informaation tulva voi estää meitä aidosti kokemasta yhteyttä toisiimme. Sosiaalisen median yleistyminen vuosien saatossa on saanut aikaan tilan, missä kuvittelemme olevamme aidosti yhteydessä toisiimme, mutta kännykällä postauksien ja kuvien julkaiseminen sekä viestien kirjoittaminen, se on vain klikkailua, ei aitoa yhteyttä. Koska sä et ole läsnä siinä hetkessä kasvotusten sen toisen kanssa, vaan sä oot sun kännykän ääressä. Ja se toinen on kännykän ääressä. Teillä saattaa olla paljon välimatkaa. Mutta toisaalta on semmoisiakin tilanteita, missä kaksi ihmistä on kännykällä ja ne on samassa huoneessa tai samassa tilassa. Mutta ne ei vietä aikaa juurikaan muuten kuin klikkailemalla sitä kännykän ruutua. Ja me ihmiset ollaan siinä mielessä erikoisia, että me kaivataan päästä toistemme läheisyyteen. Koska yhtenä meidän perustarpeena on kokea ja kautta tuntea olevansa osa porukkaa. Ihminen on laumaeläin, joka tarvitsee ympärilleen ihmisiä. Vaikka joistakin meistä voi tuntua paremmalta viettää aikaa yksinään. Jokainen meistä tarvitsee sitä omaa aikaa, omaa tilaa. Ja siksi omien rajojen tunnistaminen ja niiden tiedostaminen auttaa meitä jaksaa arjessa, kun me kohdataan erilaisia ihmisiä ja tilanteita. Me ollaan yksilöitä, joita ohjaa erilaiset lait ja säännökset, kulttuurin asettamat tavat ja perinteet, kuuluminen johonkin yhteisöön sekä lopulta yhteiskuntaan. Me saatetaan asettaa itsellemme rajoituksia, joiden mukaan yritämme elää. Mutta mitäpä jos me yritettäisiin purkaa näitä rajoituksia ja opetella elämään niin, että me saataisiin kokea ihan uusia kokemuksia. Millaista elämä sitten olisi? Sä voit miettiä sitä itse. Mikä meitä estää elämästä vapaammin ja ilman asetettuja rajoituksia? Taustalla voi olla monenlaista, esimerkiksi häpeää tai jopa pelkoa, mikä voi pitää meitä otteessaan ja estää meitä kokemasta elämää täysillä, yhdessä toisten kanssa tai tekemästä jotakin itseä kiinnostavaa. Sanotaan, että häpeä kasvaa, kun eristämme itsemme toisista. Joissain tapauksissa pelko voi alkaa hallita itse elämää. Ja estää meitä kokemasta elämää sellaisena, kuin me todella haluaisimme sen olevan. Meistä jokainen on kulkenut tällä elämäntiellä omaan suuntaansa ja omaan tahtiin. Ja matkan varrella olemme tutustuneet erilaisiin persooniin, joista osa on jäänyt matkan varrella pois, ja osa taas on jäänyt pysyvästi osaksi elämäämme. Ja mä haluan tässä hetkessä kysyä sulta, että onko sä koskaan pohtinut, miten voisin oppia tuntemaan maailmaa paremmin? Vastauksena kysymykseen voisin sanoa, että seuraa ympärillä tapahtuvia ilmiöitä. Ilmiöiden kautta opimme lisää elämästä ja siitä, mitä ihmiset eri puolilla maailmaa elävät ja kokevat. Tänä päivänä informaation saaminen käden ulottuville on uskomattoman helppoa, mutta emme saa unohtaa, miten tähän informatiiviseen aikakauteen olemme saapuneet.
Mitä se on meiltä vaatinut? Se on vaatinut teknologista kehitystä ja paljon kovaa työtä ja uusia ideoita ja innovaatioita. Mutta kaikilla tässä maailmassa on hintansa. Jopa me maksamme hintaa valinnoistamme ja päätöksistämme omassa elämässämme. Kun sanotaan, että ei mikään ole ilmaista ja että kaikki maksaa, se pitää paikkansa. Oletko kadottanut yhteyden niihin, joista välität ja joita todella rakastat? Haluaisitko saada sen takaisin, mitä olet kadottanut? Jos et ole viettänyt aikaa perheesi kanssa, ehdota, että tulet käymään. Tai ehdota ystävälle, jota et ole nähnyt kasvotusten pitkään, pitkään aikaan, että nyt on aika istua alas ja jutella tai tehdä yhdessä jotain kivaa. Me tarvitsemme toisia ihmisiä, jotta me itse voisimme paremmin. Ja samalla myös, että toiset voisivat paremmin, kun saavat viettää aikaa yhdessä toisten kanssa. Ja täytyy muistaa, että me kuulutaan porukkaan. Me kuulutaan yhteen, se on perheeseen. Jos niin voisi ajatella, että ihmiskunta, se on kuin suuri perhe, joka asuttaa tätä planeettaa. Mutta se voi myös ajatella siltä kantilta, että tällä pallolla asustaa miljardeja ihmisiä, jotka uskoo omalla tavallaan ja näkee tämän maailman omalla tavallaan, että he kuuluu siihen yhteisöön ja kuuluu siihen perheeseen, ystäväporukkaan ja muutenkin sen lähipiiri, mitä heillä on, niin se auttaa luomaan sitä yhteyttä, mikä saattaa olla kateissa. Ja se on voinut joutua hukkaan näiden kuluneiden 2 vuoden aikana, mitä korona on maailmalla jyllännyt. Mutta oletko valmis ottamaan sen askeleen ja ottamaan sen vaiheen vastaan, että laitat viestiä tai soitat, että mulla on ikävä. Mä haluaisin viettää aikaa sun kanssa. Mä haluaisin viettää aikaa teidän kanssa. Pitkästä aikaa. Perheen kesken, jos on ollut aika semmoinen, että ei ole ehtinyt aikaa viettää sillä kunnolla, niin ehdota vaikka illallista. Tai ehdota päivällistä, että kokoonnutte yhteen pöydän ääreen ja vietätte aikaa perheen kesken. Tai ystäväporukalla kokoonnutte yhteen, grillaatte tai teette ruokaa tai katsotte leffan tai muuten vaan vietätte ja parannatte maailmaa yhdessä. Jutelle niitä näitä, mitä ette ole päässyt pitkiä aikoihin puhumaan. Siinä mielessä tämä on mielenkiintoinen aihe ja varsin ajankohtainen tähän aikaan. Ja mitä me mietitään, että kun korona jyllää ja välillä tuntuu, että kaikki menee paremmin. Ja mä haluan uskoa siihen parempaan huomiseen. Ja samalla uskoa siihen, että ihmiset tulee taas löytämään jotain uutta. Oppimaan itsestään ja toisestaan jotain uutta. Että se yhteys saisi palautua. Saisi oppia tuntemaan toisia paremmin.
sen pitkän ajan jälkeen ja tuntea kuuluvansa osaksi sitä porukkaa, mistä tuntuu, että olisi lähtenyt, mutta on aina kuulunut siihen. He ei ole koskaan hyljännyt sua, vaan he odottaa, että sä otat yhteyttä ja sä tulet takaisin. Samalla tavalla kuin isä odottaa tuhlaajapoikaa kotiin tai tuhlaajatyttöä palaamaan kotiin. Ja samalla tavalla meitä odotetaan jossain, että se yhteys saisi palautua, jossa on ollut kateissa. Tähän päättyy tämä jakso ja pohdin näitä ajatuksia, mitä mä tässä jaoin. Vietä aikaa yhdessä ystäviä ja perheen kanssa. Koska sä et tuu saamaan rahalla, etkä millään muullakaan sitä menetettyä aikaa takaisin. Kiitän tästä. Kuuntelet sä tämän sitten missä tahansa kohtaa päivää tahansa. Illalla, aamulla. Mä toivotan sulle kaikkea hyvää. Coachi täällä. Moikka.